Tervetuloa seuraamaan Taisto TV:n huippuhetkiä Suomen Cupin 3. kierroksen ottelusta. Töölön Taisto FC Viikkarit. Vasta 3. noussut Töölön Taisto lähti rohkeasti haastamaan viime kauden päätteeksi 2. nousseita vuosaarelaisia. Vierasjoukkueen Viikkarit oli avauspuoliajalla kenties hienoisesti niskan päällä, mutta myös vierailijoiden maalipaikat jäivät lähinnä muutamiin kaukovetoihin. Mikko! Yhdistyksen tai... Niin, no ei ole ihan tarkkaan ihan taustoja tiedä, mutta sehän on... Mutta edustuksen kanssa tietysti oli jo... Vaikka joka jätkisiä! Näin ottelun avauspuoliajalla ei maaleja nähty ja puoliajalle siirryttiin lukemissa 0-0. En mä ole ihan varma, mutta siis. No musta tuntuu, että meillä kyllä eri... Toisen puoliajan alkuminuuteilla Kaarlo Kervinen ja Roni Luokkamäki alustavat maalipaikan Henri Lassilalle, mutta Viikkari Veska ehtii väliin. FC Viikkareiden kaukolaukaukset eivät toisellakaan puoliajalla yllättäneet taistomaalilla torjunutta Mikko Saarniota. Toisaalta töölöläistenkään kaukolaukaukset eivät suuntautuneet oikeaan osoitteeseen. Ei. Ottelun avausmaali nähdään 73. peliminuutilla, kun Töölön Taiston puolustuksen syöttövirheestä käynnistynyt vastahyökkäys pelataan vasempaan laitaan, josta syöttö hieman onnekkaastikin tavoittaa boksin sisältä Viikkareiden numero 10 Julius Remeksen, joka viimeistelee varmasti Viikkareille 0-1 osun. Maalin jälkeen Töölön Taisto joutui nostamaan peliään, minkä seurauksena Viikkareille avautui mahdollisuuksia lisämaalin tekoon. Mikko Saarnio kuitenkin kärppänä paikalla. Töölöläiset loivat kenties parhaan maalipaikkansa ottelun lisäajalla, kun Kaarlo Kervinen keskittää ja Henri Lassila pääsee tökkäämään valitettavasti hiuksen hienosti ohi maalin takakulman. Nyt se näytti pahalta. Ottelun lisäaika oli jo toisella minuutillaan, kun Kaarlo Kervinen rikkoo Viikkarin hyökkääjää boksissa ja pallo viedään pilkkuun. No se oli kyllä ehkä vähän hepponen, mutta... Pallon taakse maalintekijä Remes, veto kuitenkin ohi maalin.
No niin, mennään. Ei ole mitään, peliä nyt palee! Jälleen sama mies asialla, Julius Remes. Varoitus. Ja toisen keltaisen myötä kentältä pois. Tässä vaiheessa peliä oli pelattu jo 94 minuuttia. Mä otan se sulta kohti. Meni tunteisiin. Seuranneen vapaapotkun jälkitilanteessa nähdään varsinainen maalin edus Härdelli. Easy jätkät! Tilanteen seurauksena erotuomari ajaa ulos kentältä Viikinki-maalivahti Valtteri Kuusiston sekä varoittaa pöydän taiston Timo Bragantsi. Pelataan jo ottelun 97. peliminuuttia. No niin. Näin ottelun loppulukemiksi jäävät kuitenkin 0-1 viikkareille. Vuosaarelaiset jatkavat matkaansa Suomen Cupin 4. kierrokseen. No, kiitos. Ja onnea seuraavaksi.